Mäkin halakolyyteriin menossa kävelemään täällä. Katsotaanpa mitä täällä on aarteita. Eilen kävin vähän ladosta hakemassa tavaraa. Vanha kunnon pulsaattoripesukone. Siitä saapi pyykit vettää läpi käsimankelilla. Mutta täällä vielä hienompaa keksintöä. Täällä on vielä hienompaa vieressä. Ajan kanssa rupeaa kunnostamaan nämä. Siinä vielä linko on. Tuossa on tuo lasinsiru, mikä oli tuolla lingossa sisällä. Niin tuo pannaan. Lasinsirut pois. Tuossa pesuainelokero ja tuossa on ollut vääntimet. Nyt kunnon valossa saa kuvata tämän sisuksen. Aikojen kanssa kunnostetaan tämä. Jos saa tori.fistä varaosakoneen, niin laitetaan kuntoon vielä turnamatti. Ajasti nois ton huoltoluukun takana just tuo. Tässä vaan sähkötys tehdä uusiksi sähkömiehellä tuo moottori ja lingon käyttökytkin pumppu ja tuossa on ollut tulovesi. Poistovesi on mennyt tästä. Tuossa on tuo tulovesiventtiili. Täällä on jotakin kytkimiä vielä. Lingon moottori tuolla, tuo jäähdystuuleti iso tossa. Siellä on kondensaattorit 2. Tässä on toinen kiilahina jäljellä alkuperäinen vielä. Hyvä, että on ollut ladossa eikä taivas alla tämä kone. Tuolla on tuo termostaatin anturi. Hiekka puhaltaa tämä runko vaan. Hiekka puhaltaa ja maalata tämä runko. Upo on vähän ruostunut, että pitäisi vähän varaosakoneena käyttää. Nuo vääntimet jostakin nakuutella tähän uudet. Linkoka ei ollut edes ruostunut jummi. Laakerit tietty vaihtaa. Tämä se on vähän tämä lingon käyttökahva vähän jumissa. Upossa on sähkömoottori ja kiilahihna. Tässä on hienosti muuten tämä moottori tehty. Pannaanpa tämä näin kenolleen tämä toinen. Siellä on kondensaattori kunnon iso. Täällä on vielä vähän johdotusta jäljellä. Koko tämä pyörä pyörii täällä tämä kokonaan. Hienosti rakennettu moottori. Tuo tommosiin telineisiin laakeroitu tämä pyörä. Ja tuo pyörii kokonaan tämä moottori ympäri.
Ei ole edes vielä ruostunut jummiin, kun ladossa lojuu. Upo se on ollut, vaan tuo tyyppikliipi vähän ruosteen sinne. Tässä on tämä upea mankkelisysteemi, tämä. Pyöritetäänpä tuolta vähän. Kumitelat jumissa. Tää ajan kanssa kunnostella nämä vehkeet. Tämä olisi ollut niinku tässä tämä vääntöpuristin. Tuossa ollut tuossa noin. Upea kone on ollut.